Tervehdys, se olisi Jussi Kalle täällä taas. Tosiaan, multa ihan vitusti pyydellään aina niinku housetouria ja setuptouria ja silleen. Mut mä oon tehnyt semmosen jonkun aikaa sitten, ja sit täällä ei niinku ollut yhtään mikään muuttunut. Niin mä en kokenut sitä ihan hirveän tarpeelliseksi. Mut nyt täällä on niinku oikeesti niinku asiat muuttunut jonkun verran, niin mä näytän tän kämpän, kun sitä pyydetään ihan helvetisti. Tästä me kävellään sisään. Siellä on meitsi 15 euron Tokmannin kengät. Kengät kuuluu käyttää, kunnes pohja irtoo. Missä me ollaan niinku prosessissa ATEA. Siinä on tämmönen matto, missä lukee pilluvirne. Se on helvetin kova. Täällä meillä on sähkökaappi. Tää on tärkeä näyttää, koska hauska Jusu fakta, mä oon joskus rakentanut tämmösiä työkseni. Sitten meillä on täällä heti kaksi ovea. Täällä on tämmönen varasto. Tää on ihan vitun likainen. Tämmönen vaatehuone, kaappisysteemi. Kaikkien kaapit on varmaan ihan vitun epäjärjestyksessä. Täällä oli Bemarin renkaat, mutta mä myin sen, niin ne on nyt poissa, niin nyt jouduin vittu heittelemään tavaroita pitkin poikin. Ja täällä on mun vanha kotelo. Ei ole likainen tai midiksi, ja siellä on jotain Bemari-tavaraa ja hiirimattoa ja semmoista. On täällä vittu jääkaappi. Välitämme. Joo. Täällä on muuten kello kanssa. Tässä oli ennen Hurhurin ja Ollin nimmarit, mutta linnut paskansi tähän. Mä rupesin pyyhkiin sitä paskaa pois, niin ne nimmarikin lähti. Mutta täällä kello on aina 4.20. Tähän tulee sitten se play-buttoni, kun se löytyy. Ja täällä on ovipuhelinet. Jos joku tulee ovelle, niin siitä voi vastailla. Ja täällä on vessa. Tästä ei varmaan mitään niinku ihmeellistä sanottavaa. Average-vessa. Tuo on tommonen salaluukku, minne voi piilottaa huumeet. Aina mitä täällä oikeastaan on, että mulla on ihan vitusti nipsupyyhkeitä. Ihan vitusti nipsupyyhkeitä. Ai että. A fucking lovenipus. Ja Tokmannin ämpäri. Tietää luuttukuvan, missä lukee Tokmannin ämpäri. No joo, sit tässä on tää keittiön pöytä. Täällä on just syöty. Ei voi laittaa vielä jääkaappiin, kun noi on ihan lämpimiä. Siellä on vähän jauhelihasoos. Siinä on ihan vitun vanha kahvinkeitin. Tää mokkamasteri on vanhempi kuin minä. Hyvin toimii vielä, noi valot on vaan tosi himmeet. Mä tiedän vähän kaappia, tiskikonetta. Joo, no tässä on tämmönen sohva. Tän mä kävin koppaan. Tää on vuodessohva. Tää on aika bonari oikeesti. Ostin Annalta, oliks 25 euroa vai mitä helvettiä oli, niin. Meitsillä on vihdoin sohvakin. Ja siinä on tommonen Skuffedass-telkkari. Mulla oli 4K-telkkari, mutta se vittu hajos. Mä rullasin sitä päin, niin nyt täällä on tämmönen maksuhäiriötelevisio. Tää telkkaripöytä oli ennen tuolla konepöydän alla. Se oli vitu hyvä jalkarahi, mut nyt sitä tarvitaan tossa, niin pitää ostaa uusi, kun se oli vitu hyvä, siihen sai siis minä ja sitten se, kuka istui mun vieressä, niin kummakin jalat. Sitten täällä on vii. Mä itse kävin koppaamassa viin. Täällä on nää, tää on tämmönen OG-vii, missä on GameCube-portit ja kaikkea. Tää on ihan vitun crazy. Ja täällä takana on Switchi. Sitten täällä on, mutsi kantaa mulle koko ajan lisää ja lisää niinku Olavin-leluja. Niin, täällä on näitä aika vitusti, missä se häntä on kiinni. Tässä on lintujen tuhoama tuoli, kuten huomaatte. Linnut on tykännyt vähän järsiä sitä. Tässä on kanssa, huomaatte, tässä on piereskelty ihan vitusti. On piereskelty ihan vitusti tässä tuolissa. Jumalauta. Tämä on tää tärkein. Totta kai tää kaikkia varmaan kiinnostaa. Täällä on toinen, mitä täällä on, toinen langaton mikki. Tää ei nyt tänään tykkää tarkentaa tää kamera. Toinen langaton mikki. Täällä on tämmöstä Roden mikkiä, kuulokkeita. Sitten tää on hyvä tää mun. Tää on mun webcam-holderi. Tämmönen painotettu pehmolelu. Ei se vakoile sua, bro. Ei se vakoile sua. Siellä on Pro-kontrolleri. Sitä on käytetty enemmän koneella kuin Switchillä salee. Siinä on, kävin ostamaan tämmösen, oli verkkokaupassa 240Hz näyttö ton 200 euroa. Niin kävin koppaamassa sen. Ja sit tässä on tää mun vanha näyttö, on nykyään Discord-näyttö. Voi vittu, ihan oikeesti. Oli just silleen, joo vittu, avain Discordin, niin toivottavasti siellä ei oo mitään ikävää. Sitten siellä on Luigi ja Mario, meitsin Tietskarissa. Tästä kotelosta on video, mä vähän aikaa sit kävin ostamaan koteloja, tämmöset RGB-tuulettimet, jos kiinnostaa. Ja siellä on Mario ja kaksi Yoshia. Ja vitullit, varsinkin toi sininen Yoshi on niin helvetin siisti. Musta Yoshin, kun jostain löytäisi, niin se olisi 5/5. Siellä on linnuhäkki, siellä on Toto tekee Toto-juttuja. Siinä on lintujen tuoli, siinä ne nukkuu. Ne ennen nukkuu täällä nojatuolilla, mutta mä kelasin, että ehkä on parempi, että niillä on tommonen tuoli, missä nukkua. Että tää nojatuoli on ehkä vähän liian luksus niille, plus ne on vittu tuhonnut tän, niin kuin huomaatte. Ja tämän on vaan aivan paskaksi. Ja tässä on jaffapeitto ja sänky. Tää on helvetin hyvä, kun
Tästä saa niinku yhden patjan lattialle, jos tulee vieraita, ja sit ton saa muutettua sängyksi, niin siinäkin voi nukkua. Ja siellä on muuten Olavin peitto kanssa. Harmi, ettei oo Olavi nytte kylässä. Mutta joo, tässä tää on. Täällä olisi kanssa tommonen hikkyparveke. Se on aika helvetin iso tommonen lasitettu parveke, mutta sitä en nyt näytä teille, koska sit näkee liian helposti, missä mä asun ja silleen näkee heti, että pystyy päättelemään sen niinku tarkan kerroksen ja kaikki siitä. Mut se on vaan ihan default semmonen iso parveke, missä on semmonen pöytä ja muutama tuoli ja silleen pyykit kuivumassa. Et ei kai tässä tämmönen hikkykuutio, kyllä täällä niinku ihan mielellään itsemurhaa harkitsee. Et joo. Ja naisille tiedoksi mun pöydät on, en mä tiedä, onko tää jotain marmoria vai puuta, ja sitten täällä on ruostumatonta terästä. Joo, vähän on likasta, mutta täällä on aina likasta, että mä oon vähän semmonen vitun laiska siivooja, mä vittu vihaan siivoamista, niin mä aina siivoon vähän sinne päin. Ja plus mulla on noin vitun linnut, ne sotkee ihan vitusti, ne silppuu kaikki paperit ja ne paskantaa 40 minuutin välein. Niin siellä on paskaa varsinkin just tommosissa paikoissa, missä ne on usein esim. Ton häkin päällä. Että on joku päivä sitten putsattu, mutta ne istuu siinä koko päivän ja paskantaa. Ei voi mitään, semmoista se on eläinlintujen kanssa. Mutta joo, tämmöstä. Tykkää jos tykkäsit ja tilaa jos tilatututtaa.